Tervetuloa mukaan Predator Mastersin finaalijaksoon ja terveisiä sinne venemessuille, eli tässä starttaillaan tosiaan viimeistä jaksoa ja lounastunti on alkamassa ja Garmin tuli just tähän rantaan. Mikäs fiilis? Ihan ok fiilis, pari kalaa saatiin raapittua kortille, mutta syödään nyt ensin ja katsotaan sitten jatkot. Kisassahan kalastetaan 3 kalalajia, eli ahventa, kuhaa ja haukea ja kalastetaan 3 päivää, mukana 6 joukkuetta ja säännöt löytyy meidän somesta. Team Garminille on aina tärkeää tämä ruoka, niin ajateltiin pikkasen nostaa nyt rimoa. Mitäs täällä on tarjolla oikein? Joo, tämmönen perinteinen kotiruoka niin ei kyllästytä. Eli poro ulkofiletta halstrattuna, sitten on pahdettua palsternakkaa, se on haudutettu ensin 3 tuntia pitkään uunissa alle. Sitten on kauriiluista keitettyä lientä ja suurustettu ja siinä on tattia uutettu siihen, eli metsäantimia sielläkin ja sitten on mukulaselleri, puikulapyrettä ja vähän friteerattua jäkälää ja yrttejä tulee sitten vielä päälle. No tämähän ei ole ihan jokapäiväistä, sanotaanko näin, että meillä on sitten henkilöstövuokrausta niin, että meillä on niitä kokkeja ja tarjoilijoita, jotka tekee Lapissa niitä antimia ja eri ravintoloissa ja Oulussa myös, koko pohjoisalueesta. Mitä muuta lisäpalvelua on sitten vielä tarjota? No löytyy ihan teollisuutta, logistiikkaa, löytyy ihan siivoojista, baaritarjoilijoita, että kyllä niitä on sitten vielä ruoankin ulkopuolella. Ja sitten katsotaan, mitkä ovat numerot taulussa ennen kuin lähdetään selvittämään vuoden 2025 voittajia. Ruodolla on tukeva johtoasema jokaisen kalalajin osalta. Tilanne voi kuitenkin muuttua, kun kyseessä on suurten predaattoreiden Oulunjärvi. Welcome back guys to the final episode of Predator Masters. This is Team Cartridge Care and we are fishing for the pike. We had quite a tough start before lunch here. We had really hard winds as we have had a couple of days now, so we couldn't really reach our spot. Now while we were eating the lunch, the wind has dropped a little bit, maybe not as much as we need, but still it's something. So we're gonna go out to our spot now and hopefully we find something really nice out there because now we need 4 big ones. Ei ollut välipuhelua, ei tiedä missä on menty. Meidän alueella on nyt 25 kalaa hyvin, nippanappa 30 ja Sitten tuli joku tollasen vitullisen ruohonleikkurin kaa tohon. Tää heinä. Ei sitten muuta. Kiva homma. Pressiä heinää tuli sieltä. Antti Imuroi. No niin. Okuma lähtee tuosta meidän vierestä finaalipäivää. Ollaan tässä syöty eväitä vierekkäin ja Okumalla vielä haukia pikkusen ongittavana mahdollisesti ja meillä muutamia kuhia tarvittaisiin. Lähdetään niitä rakentelemaan tästä ja toivotaan, että löydetään niitä. Tarvitaan parannusta. Meillä on 1 hyvä kala ja loput pari 90 plussaa. Mutta ei riitä. Ei riitä mihinkään. Nyt pohditaan just, että otetaanko riskiä tehdä siirtymä toiseen paikkaan, joka näyttää potentiaaliselta vai? No niin, nyt lähdettiin plaaniin ja tässä on Mercury Pro XS 200 ja tosta kuuluu aika miehekäs ääni kun käynnistää ja suht helposti lähti plaaniin. Meitä on 4 miestä kyydissä, ei paljon aikailu, vaan pisti Hanani on saman tien plaanissa. Ja paljon meillä on vauhtia tällä hetkellä 58 kilometriä tunnissa ja kohta on 70 kilsaa tunnissa ja aika kevyesti tuntee kulkeva. Predator Mastersin kumppaneita ovat Ruoto, Suomen suurin metsästys- ja kalastusliike. Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista. Lisäpalvelu, teemme mitä lupaamme. Kultahiekat, majoitusta Oulunjärven rannalla. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. Katsotaan tähän väliin, missä tiimit on näin puolen päivän aikaan tällä osiota järveä. Ja jos katsotaan isossa kuvassa tätä karttaa, niin tällä hetkellä Westin ja Louransi on kalastellut tätä kapeikkoaluetta käytännössä täältä suojaisempaa aluetta.
Eli kun zoomataan tarkemmin, niin käytännössä tämä väylän alue on se, missä Lourance ja Westin on kalastanut. Ja nyt Lourance jäi edelleenkin sinne, kun taas Westin lähti ulopas, eli se tuli tänne aallon puolelle ja kovemman tuulen alueelle, mutta kalastaa edelleenkin näitä kivikkorantoja lähellä olevia matalikkoja. Eli karminahan näkyy tuolla itse asiassa meidän takana aika lailla samalla paikoilla, missä eilen karmin kalasteli ahventa. Mutta nyt se on siirtynyt selkeästi tästä matalan reunasta tälle syvemmälle alueelle ja pyrkii löytää sieltä syönnöksellä olevia isoja haukia. Katohan se. Jätäkkiä näytöltä. Vippa, 10 eteenpäin. Taisi jäädä vähän, katsotaan kääntyykö. Ei käänny, ota ylös vaan. Se on 110 hauki. Nyt alas. Näin. Näin nyt se viehe. On kyllä niin vaikeeta tässä. Vähän nosta, hyvä. On iso kala. Niin on, ihan järkkykala. Muista sitten, että täällä siinä on aika pienet ne. Mulla on sitten taivasankkuri kiinni. Anna mennä vaan. Se on pitkä kala. Se kun tuot... Ihan järkkyhauki! No muutama ihan ok kala. Ikku, sulla oli hyviä kaloja. No etkä nyt saa. Niitä tulee monta perässä. Yritään. Nyt. No nytkö? Onko hyvä? Oho. Hyvä. Onks 35? Ei, mutta 34. Hyvä. Näki. Tulee. Ei. Tönäs. Vaihan viehe. Torataan. Vaihan viehe. Näki heti, että nyt on niinku leveä kala. Ja tässä on painoa varmaan 12 kiloa. Veikkaan, että 12 kiloa paperia. Tuut sä jeesiin mua? Joo. Otat sä ton varren irti, kato. Mä saan taivutettua tätä haavia niin, että se ei... Jees, kato, mä saan taivutettua tän haavin niin, ettei se hyppää vahingossakaan pois. Mä sammutan kone. Joo, sammutan vaan. Siinä on. Mikäs muu kuin Team Karminin ykköspeli? 20 sairaan ja oksennuskala väri. Noniin, mittalautaan vaan. Kato, on se. 116. 116. On muuten lihamakala. 116. Ihan. Kattokaa missä. Kato kuinka lihava se on. Ihan järkkykala. Hyvä meidän tiimi. Mikä? Tos kun vähän hetken aikaa pidin sitä kameraa edes, niin kyllä se 13 saattoi hyvin olla. Sen verran oli selkää ja vatsaa. Rapuka ei toiminut ilmeisesti. En mä saanut mitään. Joo. Spinteiliin lyönyt tossa kyllä. Joo, no siihen kyllä lyö. Se on tää hauskaa, kun kala on ruudu. Näki. Tule. Kiinni.
Ei ihan niin iso. On se 80 parannus. Ei se ihan niin iso. Yes. Näytti isommat. Miksi? Olipa. Miksi? Okay. Yes. Approved. 87 kala. 87 kala. 6 sentti parannusta. 6 sentti parannus, mutta ei tarvitaan isompi, joten laitetaan ovesta takaisin. Otettiin pitkä siirtymä, otettiin vähän riski. Tosi hyvän näköinen alue, näkipä kartalla. Laitoin melkein anturi alas ja saman oli hauki kiikarista näköjään kannattiin. Tuo toisessa paikassa ei oikein enää löydetty mitään kunnon kaloja, pieniä kaloja. Kaikki kalat oli tosi arkoja. Siellä on ainakin eilen yksi joukkue tehokkaasti kalastanut. Voi olla, että kalat on vähän häiritty. Jotain siellä oli, mutta nyt ainakin uskon, että täällä on ainakin kalat saanut olla rauhassa enemmän. Tää on tämmönen pitkä sisälahti, missä okuma on. Ja tää veden väri itse asiassa täällä päin järvi on huomattavasti tummempaa. Tää on melkein mustaa vettä ja tähän täällä päässä itse asiassa Ruotakin on tänään kalastellut ja saanut isoja kuhia. He on ollut enemmän täällä Kajaanin päässä, eli täällä itse asiassa mistä Kajaanin joki lähtee, niin he on tätä aluetta kalastellut. Ja luultavasti vesi on siellä aika saman väristä. Ja tää veden värihän on itse asiassa just optimia kuhalle, tämmönen tosi tumma, lähes musta vesi, että isot kuhat viihtyy tällaisella alueella. Ja merkille pantavaa niin kuin tässä alueessa on se, että tämä on selkeästi urbaanimpi alue, eli täällä on paljon asutuksia ja ennen kaikkea siellä Kajaanin alueella, eli totta kai se on lähes kaupungin keskustassa. Ja näinkin läheltä kaupunkia ja asutusta löytyy isoja kaloja. I'm putting on the mirrors, it's too high up. Did you see it? Yeah, you're casting like 10 meters behind. You lost it? Yeah. Oh! It's coming again. Chill. Yeah. Oh, it's a small one. No, it's not. When they are high up, they really go for hunts. Yeah. He wanted the mirror so bad, so I missed it the first time, and he came back for a second take on it. I'm just gonna do a quick check. It's a small one, but hey. No, it's really a small one. Okay, he go back. Bye bye. Ruodolla on taas Predatori skuupissa. Jannen ja Kallen kalavainu on pettämätön. Saa naukasta. Sais naukasta. Sitten olisi kaikki yli 80. Joo, naukasta. Jumputtaa kyllä huolella. Tulee perästä. Ihan nätti. Se on aika pitkän näköinen kuha taas. On pitkän näköinen. Sit se on kuule. Kama. Hei, kaikki saatiin nyt yli 80. Hienoa. 83. 83 joo. Todella paksu kala. Hienoa duunia. Ne on kaikki kuhat yli 80 senttiä. Aika. En ois aamulla uskonut, että tämmönen lopputulema on. Tässä on ollut kyllä meidän kuhapäivän ihan ykköstykit ollut nää Rapala Crassitin majori-jigit. Näihin on kyllä nakuttanut tosi hyvin kuha kiinni. Että värejäkin on paljon vaihdeltu ja monennäköistä väriä on kuhat kyllä kelpuuttanut tässä. Ei toki joka kerta, mutta näihin on saatu kyllä hyvin kalaa lyömään. Joo, tänään voi tulla kopaseen uudestaan paluumatkalla. Tästä tuli muutama heti alkuun ja sitten se passivoitu. Joo. Westinillä loppui akku päivän puolivälissä ja nyt mennään perinteisellä ankkurilla. Hiekkapohja. Nyt tullaan Okuman luokse. Niin kuin näkee, niin keli on täällä aika mukava. Puolipilvistä aurinko on ruvennut paistamaan taas ja siellä on vedetty hihat ylös, eli selkeästi vähän lämpöisempää on nyt. Ja tuuli on nyt iltapäivästä laantunut tosi paljon. Ja he on tässä, kun katsoo kartasta, selkeästi tässä syvän päällä. Tässä on tommonen 8-9 metriä vettä heidän alla. Ja sitten tuossa lähellä on karikko tai tommonen matalikko. Ja ilmeisesti niin tätä
penkkaa ja syvä alue, että he nyt luotaa tässä etsii kaloja. Toi on parempi. Toi on parempi. Ei voi olla puikko toi. En mä tiedä. Ei oo puikko. Ei oo puikko. Se on poikittain vaan. Näitä vaan mun viekossa. Mä en tiedä missä sä heität. Siinä. Toi. On hyvä kala. Ne poispäin, mut Näki. Tule. Kiinni. Nyt on hyvä. Nyt on parempi. Mä en uskalla laittaa keulista. Ei. Tulee pinta. No. On metrikala. Tulee pinta. Tomi. Varo! Älä ravista! Sano, että se on parempi. Se on parempi. Yes! Tästä se lähtee. Kato mikä väritys oikeesti. Oulujärven valioyksilö. Mahtava. Tasan metrikala, toinen metrikala meille. Joo. Hyvä parannus kortille. Nyt tarvitaan 3 lisää, niin sit ollaan tyytyväisiä. Kyllä. On valmiina haavilla. Aina. Hirveetä vauhtia ampu kiinni. Saat mitata. Ei muuten varmaan edes alamitta. Joo. Oli hyvä pommi. Vittu mikä kala. Siinä on 2 niitä. Lauta. Vittu kaamea köllikkä. Järkyttävä. 4-1, 4-2. Voi onko jopa vielä pidempi? No se 4-1. Ai. No niin, pari vielä. Siinä oli kaverikin vielä siinä. En tiedä mihin kerkes livistä. Tällä ahvenella Lauren saa kiinnityksen 3 ekstrapisteeseen. Kisan suurin ahven, 41 senttiä. Äsken saatiin hyvä parannus ahvenpäivää ja meidän tietojen mukaan vielä ainakin voisi olla jopa bonuskala. Kiinnitys kisa isoimpaa ahveneen. 41 senttiä, viehänä kunkin Pepsi 7 senttinen värissä Silver Arrow. Ja niitä saa todennäköisesti tosta viereiseltä ruodon kojulta. Kyllä. Nyt tultiin Okuman veneeseen ja täällä kovasti etitään kalaa ja äsken ilmeisesti olette löytänyt aika komea jonkun noin 110 kala. Kyllä oli äsken tosi komea kala, varmaan noin 110 senttinen. Pari kertaa kävi tönnäseen, se ei ottanut. Ja sen jälkeen seuraili niin laiskasti, että päätettiin, että etitään vaan uusi kala. Täältä veneestä myös löytyy tämmönen Rapala Crushity Boost Your Bait, eli hajustegeeliä tai hajustetahnaa. Ja oletko käyttänyt tätä? Kyllä, ehdottomasti. Ja valitettavasti te löysitte meidän ässää tuossa iässä ja nyt pitää kai esitellään, mutta just tällaisen boostiin tuoksu tosi hyvälle. No ainakin vahva tuoksu. Vahva tuoksu ja just niinku geeli tulee tosta reiästä läpi ja tarttuu tosi hyvin kumeihin. Eli noin kun antaa ajustetta vähän. Kyllä se pitää kiinni. Ja mä sanoisin äkkiselkään kuin valkosipuli mentol sekoitus. Euroopassa näitä hajusteita käytetään tosi paljon erilaisissa karppimäskeissä. Eli kaikki ne hajut, niin se on ihan taidetta ja tiedettä, että minkä hajuisia mäskeä pitää olla. Ja se on tosi iso juttu tuossa karpin kalastuksessa. Ja oikeastaan nyt vasta tullaan näiden suomalaisten petokalojen kalastukseen näiden hajusteiden käyttöön. Sillä saattaa olla tosi iso merkityskin tietyissä tilanteissa. This is 115. Take it. looks really big to me. That's a nice one. It was not that big. But it was good for our pitch. Yeah. Oh. But it looked massive on the echo. Yeah. Oh. You saw what I did? It took like an hour. Yeah, he's standing looking and I was like, okay, fuck it, I need to do something. So I really big, like dunk, dunk, poof! That's 90.
90 centimeter. We hoped for a lot more. It looked so big on the sonar, but this is the fish. I changed the color of the Muras because the fish has been really inactive. When we finally find some pike, they're just standing on the bottom, not moving. But they seem to like the really bright green one. I'm gonna show you. I will catch this one. That looks nice. Could be sander, eh? Oh, it's a really big sander. You saw? No, wait. It's coming back. It's nice sander here. Yeah, really. It's really nice sander. That one we would have needed on the first day. Yeah, it's a lot of 75 something. Kääntö. Okay. Siimat vinkuu tuulessa. Jummottaa. On komia. Nyt on aika komia. Ai. Se rupee. Se on aika lailla sellainen 87 varmaan. Oh. 86 kuha. Jep. Joo, nyt on hyvä. Näki jo. Kiinni. Sportti. Pikku sportti. Varo. Yes. Haavissa. Parannus. Ei mitä? Yes. 96. Finaalipäivä on nyt tulossa päätökseen täällä Oulujärvellä, joten siirrytään suoraan venemessuille katsomaan, kuka vie Predator Mastersin voiton. No niin, ja aikaisemmista vuosista poiketen tänä vuonna palkitaan ensimmäiseksi koko kisan ja koko historian suurimman kalan koskaan saanut joukkue Team Okuma, Tomisera, Salvatore Vitale, hauki 125 senttiä! Ja jotta ei liikaa ylistetä ketään, niin kysytään jätkiltä. Tässä on todellisessa elämässä koossa tämä hauki, että minkä kokoinen se oikeesti on. Ottakaa siitä, mutta nyt musta hiljaa. Avainkysymys. Mikä on toisiksi suurin hauki, jonka olette kyseisellä vieheellä saaneet? 120 senttiä. 120 senttiä. Tää on meille oikeesti tän ohjelman kannalta mielinen juttu. Paitsi että te näette, että niitä jättikaloja siellä on. Ja paitsi että joku jättikuha sattu karkaamaankin. Nää jätkät on tehnyt tälle koko formaatille valtavan palveluksen. Ottamalla sen jättikörillä sieltä. Kaikki aikojen suuri kala. Vielä kerran Team Okumaa! Me ollaan perinteinen organisaatio ja tänä vuonna perinteitä edustaa se, että Predator Masters 2025 voittaja on jälleen kerran Team Ruoto! Kalle Köysävä, Janne Uhtanen, homma kotiin! No niin, homma menee kuulkaa näin, että miltäs nyt tuntuu ja niinku tavallaan jo kestosuosikkina ja voittajana ja miltä tuntuu olla ottelun sponsori ja samaan aikaan voittaja, onko se eettistä? Hyvä. No mitä, aukeako se pullo vai luulenko mä vaan? Otatko ovi? En ota! Hyvät naiset ja herrat, Team Ruoto!
nyt siirrytään fanitapaamisiin eikä voittajien haastatteluihin. Kiitos kaikille katsojille, kiitos kun olette täällä. Täällä on taas mitä 600-700 ihmistä. Meille mahtava juttu, kiitos kun olette kalastusmessuilla loppuun. Predator Masters 2025 voittajat. Onnea Janne Huutana, Kalle Koivusalo, Team Ruoto, hieno homma. Hei jätkät, mikä mörkö sulla on kädessä siellä? No, tässä on taas tällainen iso piudaspää ja iso kumi ja nämä on toimittanut meille aika paljon isoja haukia noissa kisoissa. Onko toi sama miura, mitä käytettiin tuossa kirkkaan neonvihreänä? Joo, se oli vaan eri värinen. Joo, eli tästä ei ole niinku erikseen mitään niinku painotettua mallia, vaan tästä erikseen painotetaan syvyyttä varten. Kyllä niinku, joo. Et sama miura käy niinku pinnempaa ja syvempääkin. Kyllä joo. Jos valtaa odotella, niin kyllä se sinne uppoo. Just näin. Hei, miltä tuntui niinku tavallaan, että Oulujärvellä nyt oli kaikenlaista keliä, eiks vaan, että oli vähän tuultakin. Mutta silti kun me summattiin noin niinku järjestäjien puolesta noita kaloja, niin aika paljon isoja kaloja, niin tuntuuko se niinku kalastajanakin siltä, että siellä Oulujärvessä niinku asustelee sitä niinku karkeita kalaa niinku poikkeuksellisen paljon? Kyllähän siellä tuntui hyvin kalaa olevan ja isoja kaloja. Niin. Tuliko sitä vaan niinku sattumalta vai näittekö te siinä niinku scoopissa myöskin sit paljon isomuksia sen lisäksi mitä te saitte, että verrattuna muihin niinku vastaaviin järviin, niin samanlainen vai vielä karkeampaa? Niin, aika vaikea se on niin iso vesistö, niin väkisin siellä on paljon isoa kalaa. Kyllä Oulujärvi siinä on vaan aika vaikea, että siellä on tosi paljon sellaisia pohjia, mistä ei löydy sitten kalaa, eli hiekkapohjaa ja semmoista, niin se ehkä se iso vaikeuden tekee, mutta iso vesi, niin aina on isoa kalaa kyllä tarjolla. No sitten vielä tämmöinen klassinen kysymys, että mitä te ajattelette, että niinku kilpakalastajina olette tehnyt oikein, kun tätä menestystä on tullut? Kyllä mulla ainakin itsellä on se, että se tuntuma siihen luotaamiseen ja kalastukseen tarvii niinku saada tasaiseksi, että ennen totakin reissua tai kuvauksia, niin mä olin reissulla 10 päivää, kalastelin ympäri Suomen ja luotasin paljon ja sai semmoisen tuntuman siihen, että niin kuin miltä mikäkin kala näyttää ruudussa milläkin hetkellä, vähän sitä ympäri Suomea, että missä niin kuin olossa ne kalat on, että onko haukia matalassa vai ahvenia syvässä ja miten ne niin kuin eri kalat liikkuu. Että kyllä semmoinen niin kuin se, että sä lähdet ihan pystyseinästä vesille, jos olisi kuukauden tauko ollut ja pystyseinästä, niin kyllä se aina on huomattavasti vaikeampi kuin se, että vaikka olisi käynyt 100 kilometrin päässä jollain toisella järvellä, niin sekin aina antaa vähän suuntaa siihen, että minkälaista se on ja saa vähän sitä tuntumaa. Niin kyllä se ainakin itsellä on semmoinen, että helpottaa tosi paljon tekemään oikeita ratkaisuja siellä vesillä, että ei mennä sinne väärään paikkaan ja sitten jotenkin pää pelaa paremmin, että jos ymmärtää, että tuommoisessa paikoissa on vaikka hiekkapohjaa ja hiekkapohjilta ei löydy kaloja, niin osaa niinku reagoida siihen, että ei sinne hiekkapohjille sitten mennä enää, että pyritään pysyyn kala niinku alueella. Ja varsinkin tollasessa, kun ei siellä ole niinku aikaa, niin siellä niinku, se on vaan tosi rajallinen aika niinku löytää niitä kaloja. Niin siinä jos on hetken aikaa väärässä, niin just näin. Sulla on mennyt se kisa melkein siinä. Kyllä, ja tämähän on niinku mielenkiintoinen, mistä aikaisemmina kausina on puhuttu, että nämä päätökset. Eli niinku tavallaan että tässä niinku se psykologinen valmintautuminen, mitä se nyt on, kun ei sulla ole mitään vastustajaa tässä ja näin. Mutta ehkä se, että osaa niinku myös reflektoida sitä, että päätettiinkö jäädä, päätettiinkö ne mennä pois, otettiinko edes puheeksi sitä, että vaihdetaanko. Ja niin kuin tavallaan semmoisen päätöksen tekeminen mun mielestäni korostuu niin kuin tavallaan kilpakalastuksessa. Ja sitten toinen oli kyllä hyvä tämä, että kun tämä harjoitteleminen on vähän erilaista niin kuin tässä bisneksessä kuin monessa muussa urheilussa, mutta se on mielenkiintoinen tuo sun tatsi-ajatus, että se tuntuma voi olla ja sitä tuntumaa voi sitten hakea, niin kuin jos se on tavallaan jigi- ja vapatuntuma tai niin kuin luotaustuntuma, missä vaan vesillä, vaikka mennään ihan omasta rannasta vaan niin kuin hakemaan puoli tuntia ennen kisapäivää niin, että siitä ei ole aikaa, kun se tavallaan tatsi on otettu. No hei, hiukan jotenkin pieneltä ja ei niin hirveän monimutkaiselta näytti toinen kalusto, eli venepuoli, niin mitäs siinä, kun täällä ollaan totuttu siihen, että kaikilla on aivan mielettömät pelit ja te olette nyt kuitenkin tommosella niin kuin normaalimmalla vekottimella, niin kertokaa vähän siitä veneestä, että mikä vene ja mikä meininki ja miten te ajattelette tämmöisen niin kuin perusveneen kanssa operoimista kilpakalastuksessa? Joo, veneenähän on tommonen vanhaa jenkkirunkoa mun ite rakentama. Kaikki tasot ja muut on isäukkoni kanssa rakentanut nollasta täyteen. Että se on täysin ite rakennettu omiin tarpeisiin ja siitä löytyy mitä ikinä on ite halunnut. Niin se on ollut kyllä toimiva paketti ja yhdellä luotaimella ja sitä kautta rakennan sitä pakettia ja tuntuu, että siinäkin se tuntuman hakeminen niin on ihan parhaimmillaan, että löytää ne kalat sieltä viistosta ja
muistaa taas, että miten se vene pyörittyy, niin siihen kyllä toi niinku kalastustuntuma ja muu auttaa tosi paljon, että on homma hallussa. Team Garmin, Jani Haavisto, Tomi Tikkanen. Oliko Oulujärvessä karkeata kalaa? Tehän saitte tuossa lopussa aika hyvän pötkön siinä ja jotenkin tuli semmoinen olo, että oli isossa kirkkaassa vedessä niin jonkun verran niin kuin isoa kalaa liikenteessä. Niin. Oli ja harmittaa keli, kun ei päästy joka paikkaan kalastamaan. Olisi varmasti löydetty isompia. Ei voi mitään. Jos olisi ollut tyydempi keli, niin mihin olisitte mennyt ja mitä olisitte kalastanut silloin? Meillä oli toivonut selkävesille, että oltaisiin päästy, mutta olisihan muutkin päässyt tietenkin. Se oli meidän toive. Tämä on kiinnostava juttu. Päijänteelläkin on niinku selkävesikalastelun niinku isojen predaattorin hakeminen selkävesiltä niinku oma skenensä selvästi. No joo, siis syy miksi me haluttiin mennä isoille selkävesille tämmöisessä kisassa on tietenkin se, että se vesi on tasalämpöisempää siellä, kun mennään matalista pois. Ja me tarvittiin viimeiselle päivälle isoja kaloja. Me tiedetään se, että jos me mennään sinne muikkupärvien sekaan seilaan, niin metri on käytännössä paperi joka kalalla. Sitten jos mennään jokin Lahteen, missä ehkä löytyy määrällisesti enemmän, niin se on sitten vähän pienemmän laatusta. Että ehkä mentiin vähän all in. Sehän palkitsi itse asiassa tosi hyvin tuossa lopussa. Ja harmi oli tietenkin se, että kun mennään isolle selkävesille tolla tavalla, niin se etäisyys niiden yksittäisten kalojen niin kuin välillä on iso. Eli voidaan karrikoidusti sanoa, että varmaan luodattiin 10 kilometriä jokaisen kalan väliin tossa. Mutta näin tällä kertaa. Kyllä mä itse enemmän oon tuon selkävesi luotailun puolella kuin se, että menee noita pieniä lahtia koluamaan. Mikä on suunnilleen maksimituuli, milloin teidän mielestä kannattaa selkävesille sit lähteä siihen? Kaikkihan on vähän hankalampaa sitten. Mihin te itse vedätte sen rajan, että te lähdette hakemaan jostain vähän suojaa versus, että niin menette sinne selkävesille, missä teidän mielestä kaikkein karkein mörkö sit asustelussa? Se vähän riippuu järvestä. Eri järviin vähän tekee erilaista aaltoa. Kyllä varmaan joku +5 käy olemaan jo 5-10 välissä vielä pystyy. Yli 10 ei enää. Joo, kyllä me käytiinkin nyt tuossa Oulujärvellä siinä isolla selällä ja luodattiinkin siinä ja muutama hauki nähtiin, mutta ongelma oli se, että käytännössä siinä saman tien kun yritettiin sitten niin kuin kalastaa sitä kalaa ja sitten siirrytään vähän veneessä, niin siinä vaiheessa kun rupeaa aalto lyömään niin kuin joko perästä tai keulasta sisään, niin sitten on parempi niin kuin vetää se peli poikki, että tässä ei ole mitään järkeä, kun se ei ole pelkästään se, että sitä vettä tulee sinne veneeseen, se rupeaa olla aika turvatonta myöskin yhden heilua siellä keulassa ja yrittää heittää, niin kauan kuin ei ole sellaista skenaarioa, niin kyllä sinne selkävesille hyvin pääsee. Eli sulla siinä, tämä oli se, millä se tuli se iso hauki tuossa lopussa, eikä vaan niin? Kerro vähän, mikä tämä venytyskyky on. Että. No, joo, tää nyt ei mikään suuri uutuus ihan rehellisesti ole, että tällä me ollaan Tikkasenkaan nyt varmaan 3-4 kautta väännetty haukia, kuhia ja ahvenia. Tää on Mikadon Saira. Ja me käytetään tälle värille, tämän virallinen värikoodi, jos katsoo vaikka verkkokaupasta tai käy ruodossa, niin se on 342. Mutta mehän käytetään tälle kutsumanimeen oksennuskala. Onko tulossa jotain tekoälyominaisuuksia luotaimiin? Onko teillä mitään sisäpiiri-informaatiota siitä? Mä oon aina miettinyt sitä, että milloin tulee ennustava algoritmi, että se antaisi jotain siitä kalasta siinä, kun se näkyy, että mitä se veikkaa siitä esimerkiksi koosta tai jotain muuta. Tai jotain muita tämmöisiä täällä kuulit siitä ensimmäistä kertaa tyyppistä huhua. Mitäpä lottoa, Pekka, jos tiedettäisiin, niin voitaisiinko kertoa? No niin se voisi teiltä lipsahtaa se tässä näin ja silloin se olisi hyvä kontsua meidän kanavalle. On se tyytyväisen näköistä jantteria siinä Team Okuma Predator Master 2025 Tomi Gerard ja Salvatore Vitale painii tämmöisen valtavan puukalan kanssa. Kukas teille tällaisen teki? Rapala porukka, meidän sponsori. Askartelivat teille? Kyllä. Ei, tällaisen aina. Kiva yllätys. Se on kiva juttu. Tää on siis live-kossa tässä näin. Se on melkein jumalauta yhtä korkea kuin äijä itse tuossa. Oi, on komian näkö. Vähän lyhyt jätkäkin. Niin. Näyttää vielä isommat. Mitä teillä on jotain taidelasia? Mistä se tuli? Saatiin tällainen palkinto, että näköjään oli sen verran iso hauki, että jotain jäi käteen tästäkin. Niin. Meillä ei kato täällä Predator Mastersilla tapana jakaa mitään halpoja muovipistejä, aina vaan taidelasia.
pohja kato, niin sinä voi onks pistää. kristalli? En tiedä onko kristalli, on paksua ainakin, että voi pistää sinne vaikka pienen punssin ja katsoa, että montako pilliä mahtuu. Että. No, miltä tuntui tämän vuoden kisa, että vähän oli tuulta ja kylmää ja pitkä matkakin, mutta niin kuin, onko olo väsynyt ja helpottunut vai mikä niin kuin, miten tärkeää teille ihmisinä on niin kuin näissä kisoissa mukana oleminen? Kertokaa siitä. Niin kuin. Onhan se niinku hieno kokemus ja ihan erilaista kuin se tällainen hupikala tai itse teen opaskeikkaa, niin siis tavallaan siinä on se oma suola tavallaan, kun siinä niinku kisataan ja yritetään niinku saada niinku oikeasti mahdollisimman isoja kaloja, niin se on erilaista kuin se niinku normaali hupikalastus tai normaali opaskeikka. Niin. Ja tässä vielä on nämä kamerat naamassa 3,5 päivää, että oli kyllä oma setti. Miten te strategiaa niin kuin teette tai pistätte ylös? Eli kun te mietitte mitä te teette, niin totta kai te keskustelette, mutta onko te mitään niin kuin välineitä, teettekö te mitään, niin kuin, mietittekö te vaan, että tonne ehkä mennään ja sitten luette? Edellinen päivä pitää olla seuraavan päivän strategia aika lailla sillä, että tiedetään missä mennään. Ollaan kisaltu muutenkin yhdessä ja sitten kun päätetään niin kuin, mitä se kalalaji on tai mitä se niin kuin, päivästrategia ja sitten tiedetään mitä tehdään, käytännössä mennään sen mukaan, mitä osataan tehdä. Silloin ei paljon uusia juttuja tehdä. Ja tietysti niinku vieheetkin, niin me ollaan koko vuoden käytetty noita vieheet, niin me tiedetään mitkä on toimivia, niin ei siinä tarvi hirveästi miettiä, että mitä laittaa siiman päähän. Ja tosiaan Salvon kanssa käydään paljon kalassa, niinku ihan hupikalassa ja kisataan, niin silleen toimi homma, että ei tarvi niinku neuvoa. Tuossa esimerkiksi jos live-kalastetaan, niin toinen ajaa ja toinen tekee sen oman duunin, että ei tarvi neuvoa, että mitä teet. Onko teillä tuplat kaikkea? Tuplat niin tässä yksi kaveri sanoi, että se on hänen mielestään tärkeää, että se on niin ammattimaisuuden merkki, että sulla on niitä sun luottopelejä aina tuplat kaikkea, että kun sä menetät, niin sulla ei kestä aikaa. Tupla ei riitä, kyllä nyt pitää olla 3-4, kun ei tiedä mitä tapahtuu. Ja sitten kun on vielä 600 kilometriä kotoa tai ylikin, niin kyllä meillä oli auto aika täynnä ottipelejä. Joo kyllä, valmiiksi rikattua kamaa. Mutta ei tässä saattaa olla meillä katselijoita, jotka ei ole nähnyt kaikkia jaksoja tai muutenkaan yleensäkään on vielä matskua, niin karkasko mitään kaloja? Kyllä niitä karkas, oikein iso kuha. Olisi todennäköisesti saattanut olla niinku 3 pisteen kuha karkas. Se otti aika koville hetken. Kyllä siitä toivuttiin. Ja... Niin mullakin otti, kun mä selostin sitä niin se otti niinku tavallaan... Me nähtiin. Aika pitkä sen jälkeen mä jäin noin, mä näin se kala, se aavi melkein koski se kala. Mä tiedän, se karvat pystyy nytkin, kun mä ajattelen, mutta se on se, sen takia täällä ollaan. Jos ei tuntuisi missään, niin... No, näitä pitää laskea, näitä tapahtuu. Se on hieno. Ja taas näitä jyrsijöitä esitellään täällä näin. Tällä kertaa on kysymyksessä niin sanottu vihreä jyrsiä, jolla on niinku ahvenen body ja pari tämmöstä niinku lirppa. Kerro vähän, että mikä miura? Eli meillä on tästä Rapala Soft Olio tupla sirppipyrstö, joka on rikattu tällä VMC Mustache rigillä. Eli nämä on 2 eri pakettia. Ja tää on ihan ruuvattava, tää VMC Mustache rigi. Booktailipää, eli tavallaan elää tosi hyvin vedessä ja tuo hyvin hahmoa. Plus sitten tää tupla pyrstö, niin vaikka tää viehe ei ole sinällään niinku kauhean iso tai niinku pitkä, mutta tässä on niinku ylhäältä katsottuna, niin tää hahmo on tosi leveä. Ja tää on ollut kyllä niinku ihan ensimmäisestä reissusta lähtien, mitä ollaan tämän kanssa kalasteltu, niin silloin tajuttiin, että nyt on oikeasti kova peli. Et mä muistan silloin Salvon kanssa viime kevään, että meillä oli testireissuja, niin ihan ekan reissu niin nakuttiin aika hyvin ja siitä asti se on ollut ihan luottopeli. Ja tähän sitten menee se itse rigi. Okei, just näin. Eli normiaukin rigi, 1 tai 2 koukkua riippuu. Ja tää on niinku yksi väritys, joka toimii tosi hyvin, mutta moni muukin väri toimii todella hyvin. Ei tämä on vain yksi mahdollisuus. Miten syvälle sä meet tällä painottamatta? Painottamatta voi ihan 50 senttiä vettäänkin kalastaa. Niin, mutta miten syvälle? Eli missä kohtaa sä rupeat lisäämään sitten painoa? No sanotaan, että jos yli 4-5 metriä sitten mun mielestä. Okei, mutta vitosen voi vielä... Vitosen voi vielä tällä ilman, kyllä tosi hyvin mun mielestä. Ja riippuu jos se kala vaatii just se idäsuittoa ja idäs niinku laskuu.
kyllä tää voi mennä ylikin siitä syvyyttä. Jotenkin tuntuu, että aika moni rupeaa pistämään jo matalissakin järvissä niin lisäpainoja ja niin kuin, mun mielestä ei aina ihan järkeä, jos tää on niin painava pää ja sinänsä. Grammaa, joo, tää riittää tosi hyvin. Minkä takia täällä on, ootko sä leikannut veitsellä tätä? Kuten huomaatte, tää ei ole veitsi leikattu, vaan nää on auen ampat ja tämä kyseinen yksilö on just se vihe, millä saatiin se 125 senttinen auki. Ei ole niinku samanlainen, vaan se on just se. Sen takia se on vaan hakattu, mutta... On valitettavasti laadun varmistamisen nimessä pantamatta tuonne takataskuun ja noin. No ei, kyllä tällä on arvoa kyllä. Mikä sun suhde on tähän, kun Suomi on täynnä järviä, aika paljon ihmiset kalastaa myös isoilla järvillä ja sitten on tullut pieni ilmiö, että sitten mennään niiden isompien, vähän kirkkaampien järvien selkäalueille myös etsimään sieltä niinku isojen pienistä kaloista koostuvien isojen syöttiparvien joukosta niitä isoja predaattoreita. Ja itsekin joskus jonkun sattumahauen saanut sillä tavalla, missä oli mittaa enemmän kuin miehessä oli silloin. Niin mikä sun suhde tähän selkävesikalastukseen on? Että... No sanotaan, että mä oon itse todella pienten järvien kalastaja. Et käytännössä oon käynyt Saimaalla jo, nyt kalastettiin Oulujärveä ja siis oon kalastanut isoja järviä. Mutta kyllä mä lähtökohtaisesti, jos mä katon vaikka uuden Isonjärven kartalta, niin kuin ne Oulujärvi oli, niin kyllä mä pilkoin sen pieniin palasiin. Ja mä ajattelen sitä pienenä järvenä. Kyllä. Et jos mä itse alan ajattelemaan Isonjärveä isona järvenä, niin ei siitä tule mitään. Eli mun täytyy pilkkoa se pieneksi. Tämä niinku ehkä kertoo ihmisiä se, että monilla on myös karvaita kokemuksia siitä, että lähdetään sinne selille, koska Facebookista luettu, että sieltä joku on saanut täsmäheittämällä ison kalan ja kyllä niitä näkyy siellä scoopissa ja aika paljon tyhjää tehdään. Eli siis sunkin sanoma on, että sitä pitää aika huolellisesti harjoitella ja ottaa oikeasti haltuun se selkävesikalastus, ettei se effortti mene hukkaan. Totta kai. Siis totta kai selkävesiltä, niin kyllä sieltä varmasti ne isoimmat kalat loppujen lopuksi löytyy, mutta mä en oo itse niitä vaan kalastanut kovin paljon. Kuinka paljon, kun sä oot niinku tavallaan Lahti- ja Pikkujärvi-spesialisti, niin moni, semmoista mitä monia on, niinku, tietenkin kaikki tietää, että kun on kunnon kuoppa siellä matalalla alueella, niin totta kai se on niinku hyvin kerää kalaa, mutta entä ne pienemmät kuopat? Eli niinku, kuinka monta metriä syvempi sun mielestä sen kuopan pitää olla, että siinä alkaa niinku oikeasti tulla semmoista niinku targetoitavaa kalaa sitten. Niinku, sanotaan, että sulla on 2-metrinen alue. Ja siinä on, riittääkö sun mielestä, että se on 3 metristä kuoppaa? Pitääkö se olla 4? Riittää. Ei tarvitse isoa muutosta mun mielestä olla vesistöstä. Jos ajattelee vaikka 2 metriä syvä järvi, läpi 2 metriä syvä ja sieltä löytyy 3 monttu, niin kyllä se on ottipaikka. Joo. Koska monet kanssa kattelee sellaisia pieniä järviä, jotka on tosi, että onko täällä mitään, että jotain kalaa sieltä on saatu, että ei se nyt ihan pohjaan saakka jäädy. Mutta sitten katsoo, että eihän täällä ole niin mitään syvempää, niin ei ne mene edes venettä sinne. Mutta sun mielestä niin voisi kannattaa kopasta vaikka on vaan 3 ja 4 metriäkin. Todellakin kannattaa. Siis tulee kalastettua itse tosi paljon järviä, pieniä järviä, missä on 1,5 metriä maksimissaan vettä. Näin se menee. Leo Team Westin sai mutkin nyt menemään yhdelle järvelle, mihin ei tullut mentyä juuri tämän takia. Niin aina oppii jotain. Just näin. Happy campers, Mika Mäkelä, Andreas Seger, Team CWC. Andreas, how many days did you spend at the Swedish Boat Expo before this? Oh, yeah, I came straight from Gothenburg here. We spent 8 days on the floor there. These guys work hard. They fish hard in the summer. They work hard in the winter. Yeah. We need to do something in the winter so we can be on the lake on the summertime. Exactly. It depends on who pays you and what. Absolutely. Let's talk about pipe perch fishing and some of the lures that you caught the big fish with. Yeah. Any here? Yeah, we found out quite quickly that they were not really into big baits this day. We had to lower the size, and with this 12 centimeter one, you can go down in size but still have those really nice slow movements with the tail. A lot of times when you go down to the smaller baits, you get a little bit stiffer rubber and you need to speed up to get it to move correctly. I have a question. What's with the pig shape? Because the piglets and the pig juniors and the pigs, they all work really well. Yeah. Is there something about the motion, how it sort of sinks, or what? Is it just the I think it's about ugly the nose? face. No, I think they see the nose and they're like, okay, I gotta eat now. They're quite wide. Yeah. They're quite wide, which make them wiggle a lot. Okay. Even in low speeds, they start to wiggle a lot. So you can present it like for a long time just above the head. People talk about that wiggle in the sea trout fishing a lot. When you stop it and then the kind of wiggle that you get on the way down. Is that the same thing you're talking about here? You make stops
and then the wiggling. Doesn't necessarily have to be a stop, but you can present it slow enough to be in the strike zone for a long time if the sanders are slow. Right, exactly. So when you're fishing real slow, and you're not doing any twitching with your hand, you still have some motion in the wiggle. That's the thing, because every day they don't want them to tickle around. Especially when it's a little bit bigger sander. They like prefer the really slow movement and things. But the fun thing with the 85er was that both of us was like, okay, it's not gonna take, because the leader was up in the rod for me. It was so close to the boat. So Mika said, nah, that's it. Dunk! That is cool. Hey, did you pick pink because it fits your color of the shirt, or? No. What do you have to say to? I have a friend who says that when they're biting and you got the right size of a lure and the presentation motion-wise is right, who cares about the colors? So what's with it? Do you actually believe in the pink? Yeah, I like the pink color, especially since we were in a little bit darker colored waters. They have easy to see it. I'm not even sure that they maybe see it as pink, but they see it as something bright. And that's the thing. They have something there that is too close and too shiny not to eat it. Right, so when you do like saltwater fishing, you know that the glare is super important. And do you have that flashy thing? And this has a little bit of pearl motion right here. How is it, Mika? Do you think even the domestic fish, like litter, is important? Do you think? I think so. At least it's some cases that you can catch some fish if you have some color which have like flakes and some glitter on it. And it's just the painted one doesn't work. So I think in some cases, I don't know, it can depend on what kind of light it is or what color in the water and so on, but for sure sometimes it can make a big difference. And even the color of the glitter, sometimes it's like you have a silver glitter, it's working, but sometimes I have seen a lot of that gold glitter, copper, a little bit like darker, it's working really well. Right. So there's this Ned thing going on in the perch fishing. Absolutely. What do you guys think, what's special about the Neds? Like, they're lures, you can catch perch with them, everybody knows that, but what's special, do you think? I think the special is that one, that it's a little bit the same thing that Seger just talked about, that you can really presentate the lure for long enough for the big birds. Usually, nowadays when you fish a lot with a live, you can see that if it's a really big bird, they don't usually come straight on it. They come nearby, they go a little bit round it, they want to see it, what's happening. You can just hold it on still there and do the little small movements, and then... I know the Swedes have been into Ned fishing and all the Texas rigging and all these kind of things before the Finns have, so I have a question, because a lot of people say you hold it still, you let it be even at the bottom. Is that flat on the bottom? Or is it like that you hold it close to the bottom so that the tail is on the bottom, but the actual head of the jig is a tiny little bit of the bottom so that you feel it? Or do you leave it slack on the bottom? No, actually I see it like exactly opposite. Because this is like a really floating material, so it's standing like straight up like this. So even if you're not holding it with the line at all, okay? Exactly, doesn't matter. This is so like it's floating so high. So it's pickable, even if though it's absolutely flat. Even if you have some soft bottom with a little bit of weed stuff, they will still be able to grab it because you don't get it in under. It stands like this, so they can still. And that's the one thing I want to mention here, that we have a new one. This is like net head, and this is have something special on it. This is a little bit like unstable, so it's not like exactly flat down here. But when you have it in the bottom, it's also, this head is wiggling a little bit because you have a little bit more weight on the other side than the other. So it's a little bit like unstable all the time. So even if you hold the lure like really steady, so every time you have a little bit wind and waves and boat is moving. So this is moving all the time. So I have a crazy question. So I have little children and you can't take them out to sea at all times. And we like fishing from land. Couldn't you Ned fish so that you actually put out a rod, tighten it a little bit, and then you leave it so that it stands on the bottom? It's like bottom fishing kind of with a Ned. Have you guys ever tried that? Yeah. I mean, like last year we got one of the our biggest perch like that. I just cast it away. I was doing something else and so on. We saw in the live that there is some big perch nearby there, but they didn't bite. And then it was maybe 2 minutes there. I pick up the rod and
I've had exactly the same thing with they didn't call them Neds back in the days, but I have like an orange, they were usually orange, yellow color without the tail, kind of the old stuff. And I left that back at my summer house, and I was doing something with my gear as I picked it up, and there was a massive perch there. Yeah, absolutely. Okay. So that's definitely interesting for a lot of people to be able to do that. The thing is, of course, the perch does have quite soft mouth and everything, so it might be picking it up, but it doesn't hold there because you don't set the hook. So, but sometimes when you leave it and you take the rod up, it's still there. But you can give the rod to the children and say, do nothing. Just look. And when you see something going on, then you're like, you're going to reel in, and that's enough of a counter strike maybe. Absolutely. That will be enough. So. Tässä on tällainen tilanne, että piti tulla tätä Team Lowrancea haastattelemaan tänne, mutta niin kuin kuvasta näkyy, niin täällä kalastus- ja venemessuilla käy niin jumalattomasti kauppaa, että eihän nämä ukkelit kerkeä meille mitään juttelemaan. Että me ollaan tässä vaan sitten Mikan kanssa, Mika on tuossa kameran takana kahdestaan niin tekemässä tätä Lowrancea haastattelua. Että en mä nyt tiedä, olenko mä Tossavainen vai Kalliosaari, mutta mä tulin nyt kertomaan, että on tämmöisiä kunkin hienoja pikkuvijigejä olemassa, millä tulee ahventa kuin siimaa, ja ihan pienen Wolframin pään kanssa kuulemaan pui kaikkein parhaiten. Ja näillä on ahvenia saatu, ja ilmeisesti etenkin tämmöisistä kirkkaammista vesistä niin puree pahuksen hyvin, missä on semmoista tämmöistä pientä syöttikalaa sit saatavilla. Niin voi olla, että näiden pikkujigien lisäksi sitten myöskin näitä tällaisia Eagle Eye-luotaimia ja näitä hydramoottoreitakin sitten kannattaa harkita. Ainakin ne näyttää näille messuvieraille tämä pahuksen hyvin kaupaksi käyvä. Tässä finaalipäivän tulokset. Ruoto huikeat 423 senttiä kuhaa. Okuma 485 senttiä haukea. CVC 413 senttiä haukea. Garmin 306 senttiä haukea. Lowrance 174 senttiä ahventa ja Westin 157 senttiä ahventa. Kisan suurimmat kalat olivat Okuman hauki 125 senttiä, Ruodon kuha 87 senttiä ja Lowrancein ahven 41 senttiä. Suurimmasta kalasta joukkueet blokkaavat 3 pistettä. Tarkastellaan seuraavaksi pistetaulukkoa. Ruoto 21 pistettä, Okuma 13 pistettä, CVC 11 pistettä, Lowrance 11 pistettä, Westin 10 pistettä ja Garmin 6 pistettä. Onnittelut vielä voittajalle. Ei ollut helppoa. Ei ollut helppoa. Ois saattanut ehkä ollakin, mutta kun se keulakone hajosi heti ekan paikan jälkeen, niin sit sen jälkeen ei enää ollut helppoa. No sitten on se vaan niinku ahvenen röytäminen tommosista rantapaikoista, mitä me just niinku oli ekan paikan jälkeen. Ja tommosista matalista isoista altaista ja niin poispäin. Ja tässäkin tuulisessa paikassa niin aika haastavaa. Tässä me nyt käytiin ankkuria, nyt tuuli on laantunut, mutta tässä tuuli enemmän vielä kun me tultiin tähän. Ja jouduttiin mennä ihan perinteisellä ankkurilla ja sitten me käytiin tommosessa matalassa, miten se nyt sanois, laguunissa. Niin, joku semmonen. Ja ois siinäkin ollut tosi kiva keulakone, kun niitä ahvenia siitä haettiin ja siellä sitten vähän ryömi epätoivo takkiin ja lähdettiin pois siitä vielä villisti vetämään viimeiset 8 minuuttia tähän yhdelle ottipaikalle. Ja no ei tästä nyt sitten enää löytynyt yhtään mitään. Ei. Mukavaa ollut kaiken kaikkiaan. Ihan viimeisen päällä. Suosittelen kyllä, että jos joku haluaa ongelle lähteä, niin tää Oulujärvi on kyllä hieno paikka. Vettä on paljon ja kannattaa vähän kelejä katsoa, jos on tulossa. Mutta kalaa kyllä riittää. Nyt tää viimeinen päiväkin, niin täällä on oikein hieno tyynempi keli kyllä. Alku vähän vastusti kelien puolesta. Joo. Nyt kun me ollaan lopetettu tää, niin ajetaanko me tuossa rinkiin ongitaan pari appia vielä? Ei jaksa enää. Nyt palo hermo. Ei kannata enää. Jos ei mä äsken pystytty, niin emme pysty nyt. No, jokainen sormi on hajonnut tähän. Jokaisessa on ollut joku vitun koukku kiinni. Yhdessä on ollut koukku kiinni ja yhden vielä sormia. Yhden tohon tökkäs ahven ja... On se. Täytyy kyllä sanoa, että hirveän määrä tapahtuu veneessä. Ei. Sulle vaan. Hirveän määrä veneessä tulee tapahtumaan. Ja se on kyllä hyvä. Koska jos ei mitään tapahdu, niin... Ei saa tukkaa. Ei voi saada kalaakaan. Aika vuoristoratainen kokonaisuus. Todella epäonnistuneet valintoi. Ihan ok valintoi. Ja sitten ainakin mun mielestä niin
tää päivä oli lähellä tosi hyvää onnistumista. Joo. Koska Kallella oli kova lappu, mutta jos olisi saatu sentti, niin me olisi ohitettu ilmeisesti CVC. Ilmeisesti meidän nopealla laskutoimituksella. Plus sit, jos meillä olisi ollut vielä isoja ahven tähän hommaan, mihin ainakin kiinnitys saatiin, sitä ei tiedä, onko joku muu parantanut. Niin sekin on ollut tosi kova juttu ja silloin mä voisin sanoa, että tämä ahvenpäivä olisi ollut täysin onnistunut ja nytkin tää oli hyvä. Joo, tää on ihan järkyttävän kokoinen vesistö. Tänne pitäisi tulla lomalla kuukaudeksi. Niin. Ja siltikään ei saisi mitään käsitystä. Ei, no saisi ehkä jotain alustavaa. Niin. Paljon täällä on isoa kalaa ja hienoja paikkoja. Kalaston ahventa on ihan törkeen paljon. Niin no. Mä en tiedä, onko tämä maailman paras ison ahvenen järvi sillä tapaa, mutta kyllähän sitä isoakin täällä on, mutta ennen kaikkea täällä on paljon semmoista niinku plus-minus 30 senttistä. Tosi kivaa kalastusta, lokkiparvet hakkaa pintaa ja pääset heittää siinä. Sitten niitä pinnassa ajavia ahvenia on tosi siistiä. On kyllä. Touhua ja isoja haukia. Tosi isoja haukia. Me päästiin kokeilemaan vain yhtä niistä potentiaalisista paikoista. Kyllä. Tuossa missä me tänään käytiin, toi matala-alue, missä käytiin ahventa heittämässä, niin montako ylimetristä haukaa me nähtiin siinä sen tunnin aikana? Aika monta. Aika monta. Että on tämä makea järvi kaikin puolin. Ja kuhiakin on. Siellä missä ongittiin eilen ainakin haukia. paikoittain. Niin... Itäpuolella ainakin niin on siellä paljon kuhaa. Ja isoa. Ja isoa. Jopa, että Ai. Onko voittaja olla? No tavallaan on, tavallaan ei. Täytyy sanoa, että kyllä vei Oulujärvi voiton tällä kertaa. Tai ei välttämättä Oulujärvi, mutta sääjumalat vei voiton tällä kertaa. Tai tänä päivänä. Niin, ja sitten meillä oli väärä alue. Eikä sitä enää pystynyt tuossa sitten muuttamaan. Joo, ei. Meillä oli varmasti OK-paikkoja, vähän samankaltaisia paikkoja kuin mistä saatiin se 116, semmoista syvän veden luota, niin oli siellä, mutta ei missään vaiheessa päivää päästy tuonne mihinkä haluttiin. Jopa tähän suojaan, missä saatiin kaloja, niin tuli nyt iltapäivällä niin kova keli, että melko tekemätön paikka täällä yrittää. Me saatiin ne kalat, mitä meille tarjolla oli. Ei me kyllä varmaan 2 kalaa lukuun ottamatta, niin, ja nekin oli pieniä, niin oli sellaisia, mitkä ei saatu tänään ottamaan, että otettiin se, mitä tarjolla oli. Nyt jäi lappu vajaaksi, mutta täytyy olla melko tyytyväinen. Se nimittäin se 116. Se oli hieno kala. Vaikka se nyt ei kisan pisin kala ollut, niin kyllä se täytyy olla varmaan 3 kärjessä niin kuin painavimpia kaloja, että se kunto oli aivan järkyttävä sillä kalalla. Se oli pitkästä aikaa tai siitä on kauan, kun on saanut noin hienon kalan. We took a little bit of a chance and this time it didn't pay out. Exactly. It was a rough day, but we know that if we want to win the competition, we need to have a pike paper like 520 at least, and that's why we went that's why we're here. Yeah, we went out there on the deep water. We know that if we should be fishing on the really shallow and so on, we could catch those 80, 70, 80, 90, but that was not enough. So we went all in for the big ones, but we didn't find them and we couldn't fish there. So. No, but that's fishing. We are satisfied with 2 of the 3 days. Yep, I think. absolutely. Yeah. Okay, thank you for this Next time again. Thank you.